Heikö on kierrätys mahtavaa? Kierrätys on aivan parasta. No toisiksi parasta. Loistavaa. Ja energiansäästö. Se on mahtavaa. Eikö upeeta? Kun valot sammuu automaattisesti. Hei. Eikä sisäilman tarvii oikeesti olla niinku Miamissa, ei. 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 Suomalaisissa rakennuksissa energiaa voitaisiin säästää yhden ydinvoimalan verran. Usko tai älä. Kenkälaatikko väärässä paikassa tulee kiinteistölle 2 kertaa kalliimmaksi. Terve. Terve. Mä teen taikatempo. Roskaa. Raaka-ainetta. Mahtavaa. Kierrätyksen avulla hiilidioksidipäästöjä voidaan vähentää saman verran. Mitä liikenne tällä hetkellä tuottaa? Mieletöntä. Ennakoiva ajotapa taas säästää hengästyttävän paljon polttoainetta. Kierrätys luo uusia työpaikkoja. Se työllistää 25-kertaisesti kaatopaikkaa verrattuna. Yes! Mä olen sitä mieltä, että kaikki tapaturmat on vältettävissä. Täytyy vaan ennakoida. Ei mitään, ei käynyt mitään. Kaikkein loistavinta on se, että pienillä teoilla on merkitystä. Mä voin vaikuttaa. Sä voit vaikuttaa. Mahtavaa. Niin, ja jos kierrättäminen on toiseksi parasta, mikä se on sitten parasta? No ostaa vaan tarpeeseen. Nerokasta.